Morjesta. Hiukset on miten sattuu, mutta olkoot. Tuossa käytiin Tuomaksen kanssa äsken, ja se oli morjestelemaan morjestanen loppu. Niin käytiin Tuomaksen kanssa kaupassa, ja avattiin ovia, katsottiin, että onko joku jättänyt jonkun roskapussinsa tuohon oven taakse vai mitä. Niin. Mutta se olikin huikeen upea yllätys. Ensimmäinen oven taakse jätetty lahjoitus. Somettajalle. Ja tässä on sitten myös kauppakassivideo, mutta katsotaan tää lahjoitus. Lahjoitus eka. Ja mä en tiedä, lukikohan tossa, että saako lukea videolla niinku Lempäällä homeopaatin videoilla aina lukee, niin täällä oli tämmönen kortti. Ei tässä lue kyllä, mutta mä luen tän nyt silti, koska tässä lukee vaan, että hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta ja lumen. Wurstille, Tupelle ja Petrille. Ja Käpätsy. Käpätsy käy. Olisi tullut Käpätsy käymään sisälläkin. Ja Nämähän on vielä Tupe. Niin. Nämähän on ykkösolutta. Hyvä. Sitä mä pöytäisinkin jo, että se on kolmas. Ykkösolutta. Ja ykkösolutta. Nämä on varmaan just sillain tarkoitettu, että noi alueet on sulle ja... Sitten täällä oli... Misköhän mä muuten ostin äsken kaupasta suklaata? Täällä oli Panda palaverisuklaa. Taas menossa suklaa. Vadelmamurusuklaa, tää on muuten hyvää. Tää on hyvää tää vadelmamurusuklaa. Ai että. Kiitos. Iso kiitos. 5/5. Viedään Katsotaan, tuleeko täällä onnellinen mies. Otas tosta nyt ennen kuin putoo, niin... Ja kumpi. No siinä. Niin. Mä luulen, että sä saat kuule ottaa kyllä. Ne kaikki kolme. Kyllä. Ykköstä. Kiitoksia, kiitoksia, kiitoksia. Ne on ykkösolutta. Oikein ajateltukin, että on ykköstä, kun mä juon ykköstä. Kyllä. Upeeta, upeeta. Upeet lahjoitukset oli siinä ja ja sit me tosiaan käytiin kaupassa ja nyt kyllä vähän harmittaa, mutta ei harmita onneksi. Kun mähän ostin suklaata sitten. Pistetään tää joulukortti sinitarralla tänne. Tohon noin. Se on siellä nytten näkyvillä. Niin kapanossia ostin. Vähän tohon kun kohta alkaa toi... Onkohan se nyt X Factorin finaali? Taitaa alkaa. Niin rillataan vähän makkaraa, kun ei olla pyöräilijöitä, niin... Niin, sitä voi sitten grillata makkaraa. Makkaraa voi sitten grillata, kun ei ole pyöräilijä, niin... Kapannossia. Sitten katsotaan toi kohta. Sitten tuli kananmunaa. Vähän kauratyynyjä, leipää. Ja 30 rossan lapulla koleslaavi. Koleslav-salaatti. Sitä syödään kapanossin kanssa. Royalia. Elikkä nyt on suklaata sitten. Ei varmaan Käpätsy pahastu, jos mä annan vähän lapsillekin tosta suklaista. Ja sitten maksamakkaraa. Niin, ja tätä mä en näyttänyt vielä. Niin tehdään testingiä. Juureslastu. Mut mä pistän äkkiä nää jääkaappiin. Ja mä voin jutella tässä samalla. Mutta mulla on
mitään asiaa on, niin en tiedä mitä mä juttelisin. Mut ei se oo kiva katsella sitä seinää siinä vaan, niin noin, nyt mä oon takana. Tehdään testingiä. Haju on jotain ihan niin kuin ehkä haisee jollekin navetalle tai jollekin. Täällä on kaikkea niin kuin eri tämmösiä ja tämmösiä. Täällä on niin kuin erilaisia ja tommosiakin. Nää näyttää vähän pekonilta. Maista taas pekonin näköistä. Ei maistu pekonille. Mut ihan hyvä. Suolaisuutta, makeutta. Joo, kyllä nää ihan hyviä on, mutta tota... Siis on nää tosi hyviä. Mutta en mä tiedä, onko nää niinku sen terveellisempiä kuin... Ihan perus perunalastukka. Että tota... Kyllähän näissä suolaa ja rasvaa ja kaikkea. Haluaako Tuomas kokeilla tota? Tehdään makutesti, arvio. Mä annan sitten mun ton. Siinä on erilaisia, että ne oli vähän eri makuisia. Haju on hyvä. Mun mielestä tää on ihan hyvä, että eipä tää paljon niinku tavallisesta perunalastusta eroa. Mikä arvosana? Suolaa riittävästi. Jos vertaa tavalliseen perinteiseen perunalastuun, niin kyllä mä voisin sanoa, että 5/5. Mä oon ihan samoilla linjoilla Tuomaksen kautta, etenkin siis nää. Pekonin näköiset. Maistapa jommoinen. Kyllä. Nää on hyviä. Toi punajuurilastukin oli hyvä. Tää on vielä ehkä parempi. On siis, nää on kaikki hyviä. En mä enää ota. Okei. Okay. Joo. Mä annan kyllä kanssa arvosana 5/5. Ja peukun pystyy. Oli hyvä. Mutta tota... Me odotetaan, että X-Factori alkaa. Me aiotaan kannustaa Saaraa voittoon. Toivottavasti ei jää hopeelle niin kuin kaikissa muissa kisoissa. Mutta tota... Me tsempataan täällä. Me pistetään tässä kisastudioon makkaraa vähän ja tommosta. Tsempataan menoa. Uudet tatuoinnit on. Mä esittelen niitä sitten tossa, kun tota... Niin vähän niinku tosta paranee tai jotain. Siinä on muovit päällä, niin ei siinä nyt mitään näyteltävää. Niin tota... Semmosta. Ei muuta kuin... Pidetään lippu liukkaana ja tanko korkealla. Se on moro.